No hyvää päivää, se olisi Stalker Racing Teamin Teemu tässä, terve. Hetkone, nyt meni kyllä väärin. Ja niin. Heinonen Drift Teamin Teemu. Ei vieläkään. Ja niin, Räntsilässä ollaan kuitenkin. Juu, noin. Tossa joulun välipäivinä tuli vähän kinkkua sulateltua, niin laiteltiin näitä luukkuja pikkusen kiinni. Nuo takaovetkin tossa maalasin jo, mutta tänään nyt yksinäni, niin en mä niitä oikein saa paikalle. Voin mä yrittää, mut juu, jotain pitäis puuhastella. Spoilerikin tuli tähän luukkuun kiinni. Kyllä näyttää hyvältä. Moottoriohjain on tilattu ja aika paljon muutakin kikkuraa on tilattu, mutta ne tulee vasta tossa joskus tammikuussa, niin noin. Täytyy jotain pientä oheispuuhaa, onhan tässä tekemistä. Joo, mä rupeen peuhaamaan. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Jahas, joo. Tässä vähän hieroin tätä stansee kohilleen. Tosiaan tänne tulee vielä nuo lyhytiskuiset iskuvaimentimet säädettävät tänne taakse, mutta joo, aikasmoinen fitmentti rupeisi olee. Tänne nyt puskuriin täytyy tehdä joku juttu, ettei tää pääse karkaa täältä tuonne lähelle, ja samoin vähän pilkkoa tätä puskuria, että mä ainakin ajattelin, että tosta noin leikkaan. Mahdollisesti täältä takaakin leikellään jotain. Periaatteessa tämän osuuden voisi ottaa ihan vallan pois, ja sitten jos se leikkaisi jotenkin nätisti tosta ja täältä ja tänne näin. Tulisi vähän enemmän tilaa sitten, että mahtuisi tunkkiakin tonne auton alle. Mut joo, kyllä tämmönen alustava hierominen, niin olen kyllä tyytyväinen. Ja niin, ois tuo meikäläisen joululahja postissa. Mennään hakemaan sitä. Ai. Oi voi, meikäläisen on iskenyt taudeista kamaaliin, eli tuo mieslunssa. Mut juu, pakko tässä yrittää painaa silti ainakin jotakin. Tuolla olisi tommonen paketti Protopartsilta, tuli kyllä siihen ihan sievonen summa meni, mutta joo, nyt mennään motonettiin. Jahas, hajetaankin ensin tuo Tommi tosta kaveriksi ennen kuin mennään motonettiin. Mut juu, hyvät kyydit on kyllä tällä Sierralla, perskule vaan. Mä teen tästä jossain vaiheessa tässä vielä jonkun video, missä mä kerron tästä vähän enemmän, mutta emännällehän mä tän ostin ja se on käynyt tällä 2 kertaa kaupassa ja muuten mä oon ite vaan tällä huruuttanut menemään, kun tuosta ransustakin puhkesi rengas. Eturengas räjähti moottoritiellä ja en oo vielä keriinnyt kautta saanut aikaiseksi ostaa uutta. Emäntä kyllä lupasi ostaa sen mulle, mutta täytyy vaan pistää tilaat. Joo. Daddy! Ei ihan yksi motonetti kierros riittänyt, mutta nyt olisi vähän kaiken näköistä. Ja joku piruili tuonne kommenttikenttään, että tuo tylsäpuukko on vaarallisempi kuin terävä, niin nyt on uusi. Semmonenkin. Mut silti käytetään tylsää. Living on the edge. Yeah. Joo. Mut niin. Tuommoinen paketti Protopartsilta. Siihen ei nyt perehdytä tässä videossa.
vaan ehkä seuraavassa tai sitä seuraavassa, jossain kuitenkin. No juu. Eli mitä nyt ollaan ostoskeltu? Brackliinia aina tarvii. Sitten etupään ohjauskikkareita. Aksiaalinivel, ulkopää. Tossa on toinen puoli. Tossa olisi uudet alatukivarrit. Tuossa on yksi kappale. Tuossa toinen kappale. Sitten täällä olisi tämmösiä prikkoja, mitä netistä on lueskeltu, että tänne aksiaalinivelen kierteen tänne näin on laitettu muutama prikka, että on saatu muutama aste lisää kääntyvyyttä jo ihan pelkästään sillä. Kierrelukitteen kanssa kun pistää, niin eiköhän se siellä pysy paikalla. Mut joo, sitten ostettiin tämmösiä alapalloja. Opel Vectran alapallonivelet, jolla meillä nyt olisi vähän ideana, että muokattaisiin näitä, jätetään noin nyt vielä koskemattomaksi nämä uudet alatukivarret. Ja ensin rikotaan nämä, pannaan siihen vähän pituutta lisää, että saadaan kampeeria tonne etupäähän. Eli semmonen nyt olisi päivän plääni. Joo. Älä nyt näytä nyt kun sä panostit meidän turvallisuuteen. Onks nääkin ne uudet? Ai. Onhan meillä tossa samanlaista. Panosta vielä. Ei ilman toista. Tuplakokkelis. Dadi. Näkeekö? Ne ei vaan niin ilmatiiviit enää. Tätä nyt näkee ihan hyvin. No jumalisti. No niin Teemu, mitä tehdään? Niin, se prikkajuttu tänne sisäpäähän. Kuten näkyy ja kuuluu, niin tämä toppaa tää aksiaalinivel tänne hammastankoon. Eli niillä prikoilla nyt olisi ideana saada sitä liikkumaan pitemmälle. Toi ääni kuuluu siitä, kun se toppaa sinne. Jees. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Pitäisikö panna ne parilla tärpillä kiinni ja heitetään tonne autoon kiinni ja Joo, katsotaan vaan tää se linja oikeaksi. Nyt kun sä mittaat sitä, että no... Ei, mä vaan katsoin, että toinen on enemmän käännetty ja toinen ei. Mutta aika lailla tohon tyyliin se tulee tapahtumaan. Niin tulee, kyllä mä sen tiedän. Mutta voimme mitään mittoja tarvita tässä hommassa. Tää mitään rakettitiedettä. Kaikki tehdään rälläkällä ja mikillä ja ennenkään mitään mittaa. silmän mitalla. Kyllä ne varmaan siellä autotehtaallakin ihan samaan niin no. syssy Weissfabitkin on suunniteltu. Ei siellä mitään valkotakkisia. No pitäisikö sitä vetää suoraan? En mä tiedä. Ei sitä välttämättä. Kun ei tuo nyt oikeesti oo paljon. No ei. Kun tää menee nyt jetsulleen samassa linjassa. Ihan sama kuin olisi jatkanut tän katkassun ja jatkanut tätä. Tän kaksen.
Se oli kuitenkin niinku täältä kiinnityspisteeltä. Sillä, että jos se jatkaa, niin se menee tästä. Kyllä se on sentti, 1,5–2. Nyt 2. Joo. Niin. Tämmönen sormen verran siirretty. Eihän se oo paljon mitään. Lähellä mennään. No tehdään semmonen puolipermanentti, että sen saa vielä rälläkällä. No rälläkällä se muutenkin. Joo. Jos mä sen vaan pikkutärpillä laitan ja sitten me laitetaan se paikalle, niin nehän heti heilahtaa. Niin, heilahtaa. Ja irtoaa. Niin. Sitten vituttaa. Se on vaan valua tuo, mutta Niin se on ihan tommonen huono tulee. Sitten siinä. Noita mä vaan katselin, täytyy pätkiä sitten. No pätkästään ne heti. Sitten painetaan noin pusnat paikalleen ja työnnetään koko paska paikalle. Juhu! Rock. Joo, täällä ollaan taas. Ei oo tuo mieslunssa mihinkään lähtenyt. En tiedä, toivottavasti nyt ei nouse kuumetta. Hirveä olo, mutta antaa mennä. Ei kai muuta kuin painitaan tää paska nyt pyörilleen ja lähdetään kotiin. Eli eilenhän Tommin kanssa muokattiin nämä tukivarret. Ja hitsattiin nää tällain kolmella tämmöisellä pitemmällä tärpillä ja pistettiin paikalle ja ihmeteltiin ja pällisteltiin ja niputettiin ja katsottiin kaikki, että olisi niinku jiirisä. Niin nyt mä hitsaan nämä loppuun ja niputan koko auton pyörilleen. Ihmetellään. Eilenen ei tullut kuvattua siinä kun niputettiin nuo osat, mutta mä nyt selitän sitten mitä tällä haettiin ja sitä rataa. Ruvetaan peuhaan. No niin. Katsotaan sitten. Sieltä hitsattu. Sieltä hitsattu. Sieltä hitsattu. Sitten tää on vielä pultattu, tääkin pultti tulee tähän niinku tukivarteen. Mut joo, siinä oli toinen. Sitten kyllä väittäisin, että pysyy paikalla. Toivotaan ainakin. Hyvä. Oi tuonne.
No niin, se olisi nyt sitten nipussa. Ja on muuten härskin näköinen. Tuon verran on kamperia. Nyt ei päästä sitä millään oikein mittailee. Mitataan se sitten nelipyöräsuuntauksessa. Tuon verran tulee rengas pihalle. Raideleveyttä on jonnin verran lisätty. Samoin kamperia on lisätty ja kasteria on lisätty. Ja toinen puoli siinä. Niin, katsotaan nyt näitä osia, niin mä vähän selitän tässä, että täältähän puuttuu vielä nämä aksiaalinivele tai hammastangon suojakumit tästä näin puuttuu, mutta ne oli elänyt jo oma aikansa, että roskapönttöön ne vanhat ja pannaan uudet jossain vaiheessa. Tällä uudella alapallosysteemillähän tehtiin nimenomaan tämä kamperi. Ja sitten tehtiin kasteria, eli siirrettiin tätä alapallon kiintopistettä tavallaan niinku auton keulaan päin pikkusen. Sen pitäisi sitten avittaa siinä self-steerissä, kun driftataan. Ja joo, kun sitä nyt nuinkin paljon levitettiin, niin sittenhän piti myös pitentää näitä raidetangon päitä. Eli vanha raidetangon päästä kierreosa vaan rälläkällä poikki ja itsoten tänne aivan brand newhyn raidetangon päähän. Eli nyt olisi aika lailla kaikki täällä etupäässä sitten niinku hitsattuja osia. Alatukivarsi, raidetangon pää ja olkavarsi. Saa nähdä kuinka käy, mutta uskoisin, että ne kaikki pysyy ihan nipussa. Rautaahan se hitsisaumakin on. Sillä nää moneen kertaan katsottiin ja pyöriteltiin ja ihmeteltiin, ettei täällä vaan oo semmoista missään kohtaa tätä niinku semmoista jäykkää kohtaa, ettei se ahista. Tää pyörii ihan yhdellä sormella niinku laidasta laitaan eikä ahista missään. Juhuu, kylläpä se on kentässä. Siis tää nyt, mä laitan tän kameran katolle. Eli tää on niinku mun kainalon korkeudella tämä auto. Tai auton katto. Mut juu. Hei, se piti vielä sanoa noista raidetangon päistä, näistä ulkopäistä, että tossa piti tehdä semmonen juttu, että piti pistää niinku vasemmanpuoleinen oikealle puolelle ja oikeapuoleinen tänne vasemmalle puolelle, niin sillä sai ne välyykset kohilleensa, että ettei se raidetangon pää ota sitten minnekään kiinni. Jos ne laittoi oikein päin, niin silloin se otti tuonne olkavarteen kiinni, mutta nyt siinä jää ihan komiasti tilaa, kun kääntää tappiin. Mut joo, kyllä vaan on pikkusen härski Sierra, etten pääsis sanomaan. Pikkusen on nuo pyöränkulmat vielä ihan pitkin vittua. Auraa ainakin niin paljon, että ei mitään rajaa. Mut joo, vähän sitä tarvii säätää ennen kuin sillä edes liikkuu mihinkäänsä. Puuttuupa täältä moottori ja monta muutakin juttua. Juu. Jumaliste, mä oon tyytyväinen. No, daddy. Joo, semmonen etupää ja takapää. Katsotaan nyt. Ei tiedä ennen kuin se on oikeesti siellä nelipyöräsuuntauskoneessa käynyt, että minkälainen se on ja sillä olisi niinku ensimetriäkin ajanut, että miltä se niinku ylipäänsä tuntuu. Mut juu, siinä nyt oli Stage 1 tukivarret ja jousitussysteemit, että ei kai siinä muuta kuin, että parkaa peukku, jos tykkäsit videosta. Räntsillä kiittää, uittaa, se on moro! Be carefree lately, yeah. Just kick
Just got one too many quarters in my pockets. Counting like the 4-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.